No niin, Terve. Tää tulee tässä vähän yhtäkkiä streami tässä, että... Juu, mä olin täällä vaan ihan randomisti pelaamassa Skyrimia ja mä huomasin, että nyt että tää toimii tämä questi tällä, niin päätin laittaa sitten streamin päälle, että tekin näette, kun minä täällä jatkan sotimista, mutta... Juu. Minä täällä ihan vaan grindailin ihan rauhassa kaikkia juttuja ja tein jotain semmosia aika lailla nobody questejä, että mitkä ei liity mitenkään mihinkään tarinaan, että on semmosia yhden seikkailun questejä, että... Mutta juu, mä äkkiä täältä laitan ilmoituksen tästä, että... Näkee, että täällä ollaan livessä. Ai niin, ja nyt tossa on tulossa nyt lauantaina mulla on tulossa juomapeli, että kattokaa sitten sitäkin. Tai kattokaa kun se sitten tullaan. Mutta jatketaan. Ja mä vaihdoin vähän panssarin ja tässä näkyy nyt kun löytyi tuolta. Mutta juu. Reporting for duty. Ja heti hyökätään. I've sent men to scout out the area. You are to meet them, find a way to slip in, free our men, and take over the fort. No selvä sitten. This won't be easy, but that's why I'm sending you. Think you can handle it? Minä kyllä sen selviän. Sen mä teen. Toivottavasti mun panssarin vaan nyt sitten kestää, kun tätä... Mulla on, tää on heavy panssari, niin tää ei oo vielä ihan yhtä hyvää kuin... mitä mulla on tuo mun light armoring, että... Mutta tuskin se mikään pulma tulee olemaan. Ja Terve. Bounce-trolli täällä. Mä voisin kyllä myöskin äkkiä käydä vaihtamassa panssarini takaisin, että... Mutta sitten mulla on yhtään päivityttävää heavy panssari, että vedän nytten näillä. Katsotaan miten tästä miten tämä tulee menevää vai tuleeko menevää päin honkia. Täälläkös meidän pitää tavata? Jaa, toinen bounce-trolli. Ota siitä. Mitäs sä teet täällä? Noniin, menepäs nyt kotia, että... Näemme siellä sitten. Huh? Tää saattaa olla yksi. Hey there. Can you believe this place? So cold my breath turns to icicles. What are we even doing up here? Guess Tullius wants to make sure everything is locked down before launching a serious campaign for East March. Anyway, I'm glad you're here. No kiitoksia. More so than when we took that wagon. But if we work together, we can pull this off. Ei täällä näy kyllä ketään muuta. There's a grate outside the wall. Looks like it used to be buried in snow. I don't think they know it's there. From the look of it, I bet it leads straight into the prison. Jaa, hei, ihme, että ei oo sitä huomannut missään vaiheessa. Once you've rescued the prisoners, head out to the courtyard. We'll stand guard out here and rush in as soon as we hear fighting. Selvä. Nyt tehdäänkin sniikkitehtävä näille sotilaille. Käydään vapauttamassa vangit tuolta ja sitten heidän avullaan vallataan tämä koko linnake. Ihmettä kukaan tätä ei ole vielä huomannut, että on aikamoinen heikkous tämä, että kun täältä näin helposti tänne pääsee.
Nuolet valmiina. Juu, hei, mun pitäisi eka löytää avain. Ja, no missähän on? Ah. Laitakaa pansseenne päälle. Ja valmistautukaa taisteluun. Ja tännekin niitä alkaa tulla. Oho. No tuo surautattiin ja pahasti. Aika monen rynnäkkö täältä tulikin. Missä ihmeessä se Hatvoran oikein on? No niin, tuppa tänne. Sons of Skyrim. Siinä on kaikki. Tää paikka on meidän, mutta täälläpä oli vähän porukkaa. Ulko-ovi tossa on tukittu, mutta sitten täällä on tämmönen. Terve, Hatvoran. Great work. Get back and report our success. I'll stay here and clean up the mess. Glad you were here. Couldn't have done it without you. No kiitoksia. Seuraavaksi taitaakin olla sitten suoraan marssitaan Windhelmiin ja pistetään Jarl Ulfrikki pois niinku päiviltä. Fletching suits me. It's difficult and sometimes tedious, but a well-made arrow strikes forth. Now that we have Winterhold, I can garrison some troops there until I'm ready to march on Windhelm. Mikä se on I seuraavaksi? rely heavily upon you. It is only fitting that you join the upper echelon. I am hereby elevating you to the rank of legate. On behalf of the Empire and myself, please accept this gift along with your new rank. Mikä? Congratulations. Ja Blade You have Oranmorgen. little time to glory in your accomplishments. We are gathering our final assault on Windhelm. Report to our camp in Eastmarch. Ok. Tääpä vaihtaa tämän streamin nimen äkkiä, että heti kun löydän hiireni jostain tuolta, niin kun tää on nyt viimeinen tästä ja sitten seuraavaksi ajattelin tehdä Thieves Guildin, että vapautetaan Skyrim ja sitten löydetäänkin varankaisiin. Niinpä niin. Manor. Now there's a fine home.
Up for sale too. If you're interested, talk to the steward in the keep. Jaa, Terve. Tuli vaan haastaa rengitaan äijä. Ora Boomeralta, vanha kunnon MVP, iltaa. Mitäs siellä menee? Täällä on meneillään Skyrimin vapaustaistelun viimeiset hetket. No niin, Terve. Something to report? Your objective is the enemy-held fort. Meet the soldiers preparing for the attack, then join them in wiping out the rebels. Once you prevail, we will garrison the fort. Okei, Well, sitten. soldier, are you up to the task? Aina I knew I valmiina. could count on you, soldier. Ei kai taas joku lohikäärme tuu murhaamaan näitä kaikkia. Hyvin tänään herännyt jossain kello puoli 2, kello 3 työharjoittelun paikalla ja sitten kello 13 kotona sieltä. Sä oot yöllä. Joo, ja totta kai se on lohikäärme, mikäs muukaan. Mä manasin sen tänne, kun sanoin, että toivottavasti ei taas lohikäärmet tuu hyökkää. Mä en tuolla panssaria nyt tarvitse, että mä jätän sen suosiolla tänne. No niin, onko valmis hyökkäämään mun kanssa yksin tonne? Kun ei näköjään kaikki muut kuoli. No niin, tuli täältä joku lisää. Meitä on 2 täällä vastaan kaikki muut. Sinne lensi. Ja siihen näköjään kuolikin. Oho, vahingossa löi imperialisotilasta. Pöllitään siitä vähän nuolia. No niin, onks täällä ketään muuta? Siinä! Antaa tulla!
No niin, kiihe kaatu se ja siltäkin pöllitään nuolet. Mistä sinä tulit? Hän vaan materialisoitui siihen. Pus? Haluaisin kyllä tietää, mihin tuo on juoksemassa. Ja se saikin siitä vielä jonkun. Oho, sepä oli kova isku. Siinä on tämä pointti nyt napattu, joten mennään siitä. Kyllä toita oltiin onnistuneita ja kohta saadaankin hyökätä Windhelmiin. Okei, no se sitten tehdäänkin. Windhelmiin mennään pistää turampaa. Olikohan täälläkin muuten jossain katapultteja, mitä käyttää tässä hyökkäyksessä Windhelmiin? Jos on, niin haluaisin kyllä käy koittaa. No Windhelmistä kyllä ammutaan katapultilla näköjään tulta. Täällä on kokonainen sotajoukko valmiina pistämään Ulfrenkin maan matoseksi. Maan matojen syömäksi. Se piti sanoa. Nyt kuunnellaan hänen puheensa tässä. Ulfric thinks he can hide behind the walls of his castle. But we will fight our way in and drag him out through the rubble to face justice. Tai sitten siellä vedetään häneltä niven pois. Stormcloaks will fight like cornered rats. They will be fierce and crafty. But they are no match for legionnaires. You are the best and the brightest warriors in Tamriel. Professional soldiers. Mä vaan tässä istun. Ei istu kun seison, mä vaan seison tässä. For Skyrim! Miksi te yritit?
No niin, alkakaas tulla, vai pakennetteko te vaan? Täällä ihan vaan kaikkia vedetään yhtäpuolisesti lättyyn. Eikö tonne piti mennä juuri? Oho, missä te tulitte? Tänne tuli kokonainen konkkaronkka. Vähän potioneja tässä vois käyttää. Ui. No nyt itse pääpirun kimppuun. No niin, Ulfwing. You are guilty of insurrection, murder of imperial citizens, the assassination of King Torek, and high treason against the Empire. It's over. Not while I'm still breathing, it's not. Step aside, Galmar. We're here to accept Ulfric's surrender. Hän ei todellakaan aio Juu, hän ei todellakaan aio antautua. Enough. You are traitors and will die traitors' deaths. Stand down and face public execution, or advance and face summary execution by my hands. It matters little to me. Either way, I'll be sending your heads back to Cyrodiil. Well, what are we waiting for? Die! Just Fall, damn you! Any last requests before I send you to wherever you people go when you die? Sovngarde, sir. Right. Well, onko viimeisiä sanoja? Dragonborn didn't want to do it. It'll make for a better song. Song or not, I just want it done. Fine. Ei käy mulle, hän haluaa sen siitä, että sitä kunniaa en hänelle anna. Talos be with you. Nothing. Oh, and Leggett. Saying goodbye. Pöllitäs nämä, kun näitä ei mistään muualta löydy. Well, the men will be expecting some kind of Saanko mä justiin teatrin kaseen täältä? Jaha. and we'll need to hand the city over to that free winter fellow.
Run, Wolf. Yes, I've sent men to protect him and bring him here. Windhelm will need a government equipment if we are to prevent more violence. The Legion will be staying here for quite some time. I don't expect there to be any further violence. The fiercest of the remaining rebels will continue to harass us, but by and large, the people here desire peace. What I'm not so sure about is the peace we've made with the Valmar. But we'll keep that between the two of us. Juu, ei hätää. Mä en kyllä sano Ulfric mitään. is dead and his army destroyed. There's not much more I could ask of you. The gods, however, I suspect, may have plans for you elsewhere. No okei, That said, sitten. Stormcloak true believers are still operating out of hidden military camps in the hills. If you encounter any on your travels, kill them. With Okei. luck, they'll soon lose heart and return to their homes and families. If not, we'll be forced to put them all to the sword. Go on, get out of here. Joo, ja nyt vielä viimeinen puhe tästä sodasta ja että miten se on nyt ohi. His head will be sent to Cyrodiil, where it will adorn a spike on the walls of the Imperial City. Minä lähden täältä. Mutta juu, nyt Windhelmia, tämä sota on ohi. Joten seuraavaksi mennään joko Thieves Guildiin tai sitten tehdään loppu tosta Brotherhoodista jompikumpi. Voisi oikeastaan mennä tekemään se, että mennään liittymään Vorenkaiden kiltaan. Be careful, York. The Thieves Guild has Maven Blackbriar back. Mutta nyt Ulfric Stormcloak on poissa. Ja hyvä niin, koska se jätkä oli rasisti. Looking to stay alive? Jewelry, legendary Argonian craft. Niin käydään kattoo. Mikäs tää on? Täällä on aaveita. Eiköpä pääse tästä ennen kuin mä otan ton mukaan. Missäs? Joo, täällä. Brynjolf. I don't know, Droff. They'd skin us alive if they knew we were doing this. Why are you always acting like such a big... Ehkä parempaa pystyy. Noippa näköjään. Nopeet load time tässä. No juu, on kyllä aika nopeet. No pikkujätkä, miten sulla menee? Everybody pushes me around. Well, no more. Ja, terve. Mercy! Sinä kuule ite ton aloitit. Niin, ja tämä on se paikka, missä tuo aavetehtävä pitää tehdä, mutta sen tee sitten ehkä vähän myöhemmin. Terve. On kyllä aika outo nimi, Lowlife. Ja mitä se tässä luki? Jotain sen iltasatuja siinä luki.
Joo, hyvää kuuluu. Mitäs isännälle kuuluu? No mulle kuuluu hyvää. Load timeit on hyvin nopeita. Tuolla face capturing. If you're looking for conversation. This one is different. No mitäs We've all haluat? heard that one before, Bryn. Quit kidding yourself. Scuba. It's time to face the truth, old friend. You, Vex, Mercer, Just got lucky. you're all part of the dying breed. Knew someone else. Things are changing. The rest just right. Dying breed, eh? Well, what do you call that then? Terve. Well, well. Color me impressed, lad. I wasn't certain I'd ever see you again. Jaa, miksi? Tänne oli kyllä helppo tulla. Reliable and headstrong? You're turning out to be quite the prize. No So, kiitoksia. now that I've whetted your appetite with our little scheme at the market, how about handling a few deadbeats for me? Ok. They owe our organization some serious coin, and they've decided not to pay. I want you to explain to them the error of their ways. Kirava, Percy Honeyhand, and Helga. Do Pääsen kyllä kivältä, kun sekin on Aragonia, niin ei aina halua sille tehdä. Mä teen se aina viimeisenä, niin mä en sillä tarvitse mitään tehdä. Honestly, the debt is secondary here. What's more important, a word of warning though. I don't want any of them killed. Bad for business. Good. Selvä If sitten. you need any details on your marks, I'll be... Onko sä pelannut uutta Dragon Ballia? En oo vielä pelannut, mutta... Ja sekin on vielä niin kallis, että enpä tiedä. She's got a soft spot for family. Talk to Talon J at the Bee and Barb and see if you can get something out of him. They're well acquainted, if you catch my meaning. Joo, mutta jos mä joskus saan semmoset donatet, että saa se ostettua, niin se on kyllä... Sitten kyllä siitä voisi tehdä streameja tai jotain. Smash that thing to bits and he'll change his attitude. Helga is a devout follower of Dibella and dotes over the statue to the divine that she keeps at the bunkhouse. Use it as leverage and she'll cave. Okei Here sitten. when you're done. Nyt ensin pelastettiin Skyrim ja heti aloitetaan ranssuvoiksi. Normipäivä Skyrimissä. Joku laittaa Donatelle käy kiyn heti nyt. Vaita sellaista. Mutta se voisi kyllä olla joku päivä semmonen Donate-kouli, että kun tuo mun Donate-kouli tulee valmiiksi. Niin eikö se ole joku 60 se peli, niin... Pitää laittaa ehkä joku 65 € siinä sitten, kun siitä vetää vähän välistä tuo PayPalia, niin... No niin, tänne mennään eka. So, Mulla on Brynjolfilta viesti. it's one of you. So Brynjolf doesn't even bother to show up himself anymore, eh? Petty threats and fist-waving are not going to sway me. You people are all talk. And everyone knows it. Vai että sellaista? Demand payment for protection. And you can't even protect yourself. Don't fool yourself. It's only a matter of time before you people are run out of Riften. Tuleeks Halloween live? No en tiedä vielä. I can't believe you're doing this. Stop! Until next time. Kyllä jonkinmoinen ehkä live saattaa tulla. That urn was priceless. No niin. Believe you did that. You people are monsters. You demand payment for protection. Take your coin and tell Brynjolf to leave us alone. Juu, teen sen. I was looking. Tuleeks Halloweenina live, mutta mä en tiedä minkälaisen live mä tekisin, kun mulla tulee sitten heti lauantaina tulee juomapeli-live, että en mä tiedä oisko se sitten se mun Halloween-live, kun se tulee ole vieläpä Spider-Man 2, niin on siinä aikamoisia Halloween-juttuja. No niin. Please, don't take the statue. It's the only thing of value I have left. Not Lady Dibella. No, please, I can't lose her. Okei, no alapas maksaa sitten. Here, take your gold. I hope you choke on it.
Mihin se pisti se statuen, koska se oli aika hieno. Mutta en mä keksi oikein, että minkälaista peliä mä streamasin. Laitan jonkun spooky hatun päähän. Jaha. No, minulla ei ole spooky hattua, mutta minulla on täällä tämmönen... Mulla on täällä tämmönen spooky kaveri. Tässä on tämmönen kallo. Mutta juu. Jos mä jonkun live-streamin pidän, niin en tiedä vielä, että minkä streamin pidän tai mistä pelistä. Jostakin ilmeisesti. You look like you could use a drink. Terve. What do you say? For a room or something? Look, everything was all just a misunderstanding. I didn't mean to tell Brynjolf to go jump off the pier. You tell him I'm sorry, yes? Juu, sanon, että oot pahoillasi. Every single coin I owe is there. I swear it. Okei. We drink to our youth. You in town, eh? Skullcam, ja. For the age of aggression. Juu, kallo tuolla on mulla taustalla siellä. Hän voi joskus tulla juttelemaan sieltä jotakin. Donatello, kallolle. Jaa! No enpä tiedä, ei se oikein voi ottaa siitä mitään, kun eihän hänellä ole vatsaakaan tai aivojakaan, niin... Niin, että miten ihmeessä se rympy ottaisi, eihän edes maistaisi sitä. Hänellä ei ole kieltä tai huulia tai keuhkojakaan tai suutakaan oikeastaan millä juua. Stay out of trouble, or there's gonna be trouble. Joo, hei Brynjolf. Job's done and you even brought the gold. Best of all, you did it clean. I like that. Joo, no eipä Moving mitään. bodies and keeping the guards quiet can be expensive. Well done. And it would seem I owe you something in return. Joo, sä oot mulle Here you velkaa. go. I think you'll find these quite useful. Mitäs Judging from seuraavaksi? How well you've handled those shopkeepers, I'd say you've done more than simply prove yourself. We need people like you in our outfit. That's the spirit. Kallo vetää päätä. Telltale sign of a No se on kuule se on kyllä tyhjä kallo, mutta niin. What's on your mind? On pakko kysyä. We've run into a rough patch lately, but it's nothing to be concerned about. Selvä. You keep making us coin, and I'll worry about everything else. Now, if Fair there are no enough. more questions, how about following me? Better have I'll coins show to you pay what for we're all drinks. about. There's no handouts here. Kallon voisi kyllä muuten ehkä täyttää kaljalla, mutta kun se on niinku se pitäisi ensin pestä ja aukasta, että... Muuten ehkä saattaisikin tehdä siitä tuopin. Oh. Ja. Hups! Loppuvankolla on kyllä päätön meno, no se on totta. Hän on täysin päätön tällä hetkellä. Mä en tiedä mitä tossa äsken tapahtui, että osuuko mulla vahingossa tämä ohjaimen johto johonkin nappiin ja se sitten laittoi se koko ajan kiinni ja auki, kiinni ja auki. No niin, menepä sisään, me on valmiina. Mutta jos teillä on jotain ehdotuksia semmoselle Halloween-streamille, niin kertokaa mulle ihmeessä. Subnautica-striimi, no mulla ei oo sitä, mutta katsotaan kuinka paljon se on, että... Vai olisiko Five Nights at Freddy's-striimi?
Ja tää Subnautica on nyt tällä hetkellä puoleen hintaa. Halloween ilmeisesti alennusta tai jotain. Niin tulee se vaan 20 gigaa. No pitää katsoa ehkä, että... Mä en oo sitä koskaan aikaisemmin pelannut, eikä siitä tiedäkään paljon mitään, että tulisi ihan niinku first reaction. Mercer, this is the one I was talking about. Our new recruit. Vai niin? Better not be another waste of the guild's resources, Brynjolf. Before we continue, I want to make one thing perfectly clear. If you play by the rules, you walk away rich. You break the rules and you lose your share. No debates, no discussions. We do what we say, when we say. Do I make myself clear? Juu, tajuan. Good. Then I think it's time we put your expertise to the test. No mitä haluat? You're not talking about Golden Glow, are you? Even our little Vex couldn't get in. You claim this recruit possesses an aptitude for our line of work. So let him prove it. Jaa. Glow estate is critically important to one of our largest clients. Annas korvaa Maven Black Player. Black Player, kun se nyt oli, vai mikä se oli? Player eikä Player. Brynjolf will provide you with the details. Mercer, aren't you forgetting something? Since Brynjolf assures me you'll be nothing but a benefit to us, then you're in. Welcome to the Thieves Guild. Kiitoksia. Welcome to the family, lad. I'm expecting you to make us a lot of coin. So don't disappoint me. Juu, ei mitään. Simple. Do as you're told and keep your blade clean. We can't turn a profit by killing. You should talk with Delvin Mallory and Vex. They know their way around this place, and they'll be able to... Oh, and talk to Tanelia in the Flagon. She'll set you up with your new armor. Golden Glow Estate is a bee farm. They raise the wretched little things for honey. It's owned by some named Arengoth. We need you to teach him a lesson by burning down 3 of the estate's hives and clearing out the catch is that you can't burn the whole place to the ground. That important client Mercer mentioned would be furious if you did. Juu, kyllä käy järkeä. The last thing we want to be doing is crossing up. Maven prefers that Arengoth remains alive, but if he tries to stop you from getting the job done, kill him. The guild has a lot riding on this. Don't make me look foolish by mucking it up. Juu, ei hätää. You watch yourself on that island. Those mercenaries don't take business. Niin, enemmän sitä elfiä saa tappaa, mutta ne mercenarit saa tappaa. Kukaan ei sitä kiellä. Nyt käyn eka vähän tyhjentävässä mun inventorista kaiken, mikä siellä nyt meinaa vähän painaa. Me otetaan tuo tonne. Pitäisikö mun ehkä edes näihin saappaisiin tai joihinkin laittaa tuo, että sais ton kärinveittiä vähän lisää. Ok, ja siinä sai ihan enchant-levelinkin. Sinne mennään.
Ei täällä ketään oo, ei teidän tarvitse tulla lähempää katsomaan yhtään. Pääsikös tästä johonkin? Ai, Elder Scrolls 3 Morrowind on 22 vuotta vanha peli. No se on kyllä vanha. Se on yhtä vanha kuin minä. Siinä poltettiin noin, eikä ne huomaa yhtään mitään. Clock Towerin remake julkaistiin sitten tänään. En tätäkään muista. No okei, no kiitoksia näistä faktoista. Faktoja rapumyrän kanssa. Alun perin peli julkaistiin SNESille ja se on siis kauhupeli, okei. Sehän meni hyvin. Clock Tower-pelissä me
Pelisarjan viimeinen osa Terve 3 julkaistiin vuonna 2003. Okei, kiinnostavaa. Nyt tuntuu siltä, niin kuin olisi pelasi jotain Solid Snakea tai jotain sinne päin. Aikamoista sniikkailua. Nuka tuolla ei yhtään mitään huomaa tai kuule. Hiivin. Vähän puumeranta. Mitä muuten, jos sä oot ikinä pelannut näitä Elder Scrolls-pelejä, niin mikä on sun suosikki? Ihan kysyn vaan, koska haluaisin kuulla. Tuo oli pakko päästää hengiltä, koska en muuten pääsisi tästä ohi huomaamatta. Jumalista, nyt tuli what the fuck moment Steamia selatessa. Onko Rockstar Games oikeasti julkaissut Red Dead Redemption 1 PC:lle? Kyllä vaan. Kyllä vaan on sen tehnyt. Onpa paksu coin puranssi. Ja ei muuta kuin tyn takaisin viemäriin. Täältä tulee ninja Skyrimin. En oo kauheasti näitä pelannut. Skyrimia jonkun verran, mutta Morrowind houkuttelisi pelaamista. No voin kyllä suositella sen, että Morrowind on kyllä ihan hyvä. Kun Skyrim on täydellisyys, niin Morrowind on nice. Ja tämä on yksi syy, miksi mä pidän arankonianeista. Niillä voi mennä vettä alla ilman, että kukkaa huomaa. Ja niin kauan kuin haluaa, kun arankonianit ei voi hukkua. The Thieves Guild used to run. God like Whitemane is in a better place. Got to thinking. Maybe on the Dragon there's fine steel at the Scorched Hammer if you fancy a new blade. Mä ajattelin, että se olisi jotain kommentoimista mun panssarista, mutta eipä näköjään ollut, kun yleensä nää jotkut kommentoi siitä jopa. What is it, Argonian? Ei mitään.
Ja kukaan ei huomaa mitään. Hey, I want to talk to you. Now. No mitä? You're pretty tough. I respect that. Bringing in a lot of coin for the guild. Making us look good too. Let me know if you need anything. Okay? No juu, eipä mitään. I joined up with them maybe 10 years ago. Jaa, tää olit pantiittien Small mukana. clan, maybe 20 men. We'd raid villages, rob caravans. But it was always about the killing for them. Don't get me wrong. The first few years with that clan were some of the best years of my life. Kylläpäs tulikin pimeetä. All the food I could eat, all the wine I could drink, and all the women I could bed. Okei sitten. We raided a caravan one spring. I think it was a few wagons with some farmers moving to a new village. They didn't put up much of a fight. All that was left were the women and the children. Then the leader of our clan, Garthek, he ordered us to kill the rest. Oho, no aika brutaalia. No, we usually let them go. I refused to do it, and Garthek ordered the clan to kill me as well. Luckily, I had made some friends with the clan who immediately sided with me. We tore each other to pieces. After it was over, those of us that remained simply went our separate ways. Ehkä oli ihan hyvä. I left his head on a pike at the wreckage of the caravan. Never knew what became of the rest of the clan that survived. I suppose they moved on just like I did. Jäätä tällaista. Siitä helpot nuolet. Terve. Word on the street is Golden Glow's been hit. Good job, lad. Juu, eipä kestä. Let me take a look at what you found. Arengar sold Golden Glow? What's that idiot thinking? He has no idea the extent of Maven's fury when she's been cut out of a deal. But I'm certain he'll find out. If only the parchment had the buyer's name instead of this odd symbol. Any idea what that might be? No ei kyllä oo mitään idea, mikä se on. Well, I'll check my sources. But for now, you're off to speak to Maven Blackbriar. She asked for you by name. Juu, selvä, mutta tuleeko mä sieltä ulos elossa? If it was like that, she wouldn't be asking for you. She'd be calling on the Dark Brotherhood. It's just business. That's between you and Maven. Don't worry about it. Maven's business dealings usually involve quite a bit of gold for her people. Of course. Niin, siitä puheen ollen. You're smart as a whip lad. No, kiitoksia. Keep doing right by us. And there's plenty more where that came from. Kokonainen 800. No mitäs se meivuska oikein haluaa? No niin, täällä mä oon. So you're the one. You don't look so impressive. Jaa. Is that confidence I hear? Or is it arrogance? Strange how often they're confused. Aika jännä, että sä oot nyt Jarli täällä, mutta sä kuitenkin tätä teet. Faith. I don't have faith in anyone. Ja jotkut sitten kun tuutte katsomaan, niin kertokaas mulle sitten, että mitä mieltä ootte tästä pelistä. I hope not. This is an important job. Okay. I have a competitor called Hunningbrew Meadery that I want to put out of business. I also want to know how they managed to get the place up and running so quickly. Selvä sitten. Head to the Bannered Mare in Whiterun and look for Malus Marcius. He'll fill you in on all the details. Ok, ei enempää kysymyksiä, niin mennään vaan. Oho. What do you need? Hatvura, mitäs sä täällä? Rebels like to forget is that the Empire is what's keeping them in Skyrim.
Haluaisin kyllä tietää mitä Hatman täällä tekee, mutta enpä tiedä. Ja nyt näyttää vähän ouolta, en tiedä miksi. Come on in. Just stoke the fire. Take a seat and get the cold out. Tuli puhumaan täällä joku kanssa Sadia. Anteeksi, mene tästä ohi. Can't a man drink in peace? I'm gonna keep this short because we've got a lot to do. Okei, selvä. Whose owner, Sabjorn, is about to hold a tasting for Whiterun's captain of the guard, and we're going to poison the mead. Okei. No, that's the beauty of the whole plan. We're going to get Sabjorn to give it to us. The meadery has quite a pest problem, and the whole city knows about it. Pest poison and mead don't mix well. You know what I mean? Todellakin. We're going to happen by and lend poor old Sabjorn a helping hand. He's going to give you the poison to use on the pests. But you're also going to dump it into the brewing vat. Okay. Maven and I spent weeks planning this. All we need is someone like you to get in there and get it done. Now get going before Sabjorn grows a brain and hires someone else to do the dirty work. Okay. What do you need, handsome? Kiitoksia. Täällä nyt jostain syystä ei oikein modelit lataa, mutta eipä se paljon haittaa. Hei Hatvaran. Hatvaran, jätä mut rauhaan. Tältä Skyrim näytti silloin, kun se oli vielä tuolla ensimmäisellä konsilla, minne se tuli. Okei, nyt mä pääsin Hatvarensta eroon. No kukas se siinä on? Terve. Yes? Hello. We are traveling to the shrine of Kinnereth in Whiterun. I hear the Gildergreen is more beautiful than ever since it's been restored. Miksi sä näytät vampyyriltä? The fruit it bears will add years to your life. Vai niin? Oudon smoothisti kyllä niinku pyörein, vaikka jotkut jutut ei lataudu ihan loppuun asti. Ja mikäs täällä on? Aha, okei. Kyllä tuli alun perin Pleikka 3:lle. I'll fight the entire legion myself if they dare show their faces here. Ok, sitten. Sota on kyllä jo ohi, mutta ihan miten vaan. Sota loppuu ja varankaudet alkaa, näin se menee. What are you gawking at? Can't you see I have problems here? Joo, mä kyllä näen sen. Are you kidding me? Look at this place. I'm supposed to be holding a tasting of the new Hunning Brew Reserve for the captain of the guard. If he sees the meadery in this state, I'll be ruined. Joo, oh, mä autan. And I don't suppose you just... I hope you're not expecting to get paid until the job's done. Oh, very well. Here's how. You'll get the rest when the job's done. My only demand is that these vermin are permanently eliminated before my reputation is completely destroyed. Okay. I bought some poison. I was going to have my lazy good-for-nothing assistant Malice handle it, but he seems to... If you plant this in the vermin's nest, it should stop them from ever coming back. Don't come back until every one of those things are dead. Teepä se. Minä käyn täällä vähän tutkimassa sillä aikaa, koska minähän olen Vorans. Hän näyttää pitävän Blackbriar Meadistä enemmän itekin. Oho.
Jossain vaiheessa ehkä lockpickingiäkin kyllä pitäisi, mutta enpä tiedä. Se on niin lähellä. Niin lähellä on tossa, että... Ei häntä yhtään haittaa, jos mä täällä vähän varastelen. No niin, altaas tulla senkin rankka. Vielä siitä yksi juomakin matkaan, niin... Nyt tää mun kuuloke alkaa piipittää, että akku vähissä. Pitäis ehkä jossain vaiheessa vaihtaa tuo mun toiseen kuulokkeisiin, koska tää on niin kulunut tämä pää, että se ei meinais pysyä kiinni täällä. Se on kyllä aika jännää, että täällä on sekä Frostbite Spiderin että Skiverin. Luulis nyt, että Frostbite Spiderin kyllä Skiverin söis pois. Asuuks täällä joku? Amelyn, onks tää hemuli? Jaa, että sellaista. Sniikki melkein satasessa. Ei tota pitänyt uudestaan, vaan tämä chesti. Pesä on myränkytetty ja sitten tämä. Vielä pitää käydä viina myränkyttämässä. Siinä saatiin kaikki. Hatvura, mitä sä täällä teet?
was something with... Well, it's about time. I had to stall the captain until you were finished. You'll just have to wait until after the captain's finished. I suppose you can wait around if you must. Selvä sitten. Katsotaan onko hyvä. Now that you've taken care of your little pest problem, how about I get a taste of some of your mead? Help yourself, my lord. It's my finest brew yet. I call it Hunning Brew Reserve. I think you'll find it quite pleasing to your palate. Oh, come now. This is mead, not some wine to be sipped and savored. Niinpä, se juodaan vaan, sitä ei maistella. By the eight. What's in this? I don't know. What's wrong? Eikö sä tehnyt se? Mitä ihmeessä sä et tiedä, mitä siinä on? I'll see to it that you remain in irons for the rest of your days. No, please. I don't understand. Silence, idiot. I should have known better to trust this place after it's been riddled with filth. I beg you, please. This is not what it seems. You're in charge here until I can sort this all out. It will be my pleasure. And you're coming with me to Dragon's Reach. We'll see how quickly your memory clears in the city's prisons. Yep. Move. Look, I assure you this is all just a huge misunderstanding. I said, move. Farewell, Sabjorn. Parempi liikkua kuin käsketään. Siinä se oli. I don't think that could have gone any better. Anything else you need before you head back to Riften? So, Maven wants to hunt down Sabjorn's private partner, huh? You're welcome to take a look around Sabjorn's office. He keeps most of his papers stashed in his desk. Okay. Here, this should help. Remember to put in... I can't believe... Niin juu, ja siellä oli hullu muuten siellä, että... I thought it would be better to leave some of the details out of our previous discussion. Didn't want... Besides, you've done Maven a favor getting rid of him, and saved me from wasting coin hiring someone else to do it later. Mulle pitäisi maksaa tuplaa nyt sitten. Tuplata ei kyllä mun pitäisi saada tommosesta jutusta. Pöllitään vähän siltä ruokaakin ja kaikkea. Sitten meidän Black Briarille käy vielä kääntämässä hyvät uutiset, että nyt on se, hänen kilpailijansa on poissa bisneksestä. Nyt kun tosin on täällä, niin... Oho. Those who shirk their duties will get an extra beating. Do I make myself clear? Yes, Siitä sai. Tuo oli hyvin paha nainen ja se Black Brotherhood, se olisi muutenkin käynyt vetämässä niitä Dark Brotherhood, niin... Heed my words. I don't have any business with you, so get out of my face. This is one of the signs. The signs that Lady I trust you have... This doesn't take Työ on tehty. The only thing that could identify Sabjorn's partner is this odd little symbol. Well, whoever this mysterious marking you should bring this information to the There's also the matter of your payment. I believe you'll find this more than adequate for These your people must be made aware of the chaos they've sowed. Kiitoksia. Enough. No doubt about it. The Thieves Guild is back, and they've got Riften in them. Jep.
Thieves Guild on tehnyt paluun. Tein tässä tommosen pienen kunniakierroksen sen kunniaksi. Joo, Brynjolf, mitä sä täällä teet? Word on the street is that poor Sabjorn has found himself in Whiterun's prison. How unfortunate for him. Joo, kuinka epäonnekasta hänelle ja onnekasta meille. Exactly. Now you're beginning to see how our little system works. Mm-hmm. Maven sent word that you discovered something else while you were out there. Something important to the guild? Joo, sama symboli This is nähty beyond sitten. coincidence. Someone's trying to take us down by driving a wedge between Maven and the guild. Mercer thinks he knows a way to identify this new and if I were you, I'd hurry. I've never seen him this angry before. Okay. No, mikä on ongelma? There you are. I've consulted my contacts regarding the information you recovered from Golden Glow Estate, but no one can identify that symbol. Okay. It would seem our adversary is attempting to take us apart indirectly by angering Maven Blackbriar. Very clever. Mm-hmm. You jest, but they've been able to avoid identification for years. They're obviously well-funded, driven, and patient. Mm-hmm. Just don't mistake my admiration for complacency. Our nemesis is going to pay dearly. No, okei, sitten. Miten me tehdään se? Because even after all their posturing and planning, they've made a mistake. No mikä vielä nyt on tehty? Mentions a Godja lie. According to my sources, that's an old alias used by one of our contacts. His real name is Gullumai. Gullumai is our inside man. I'm betting he acted as a go-between for the sale of Golden Glow Estate and that he can finger our buyer. Get out there, shake him down, see what you come up with. Talk to Brynjolf before you leave if you have any questions. Ei oo mitään kysymyksiä. I can't believe Gullumai's mixed up in all this. Tätä kysytään. Trouble. Huh. He's one of the most stubborn lizards I've ever met. You have your work cut out for you. Okei, sitten. You're going to have to buy him off. If that fails, follow him and see what he's up to. If I know Gullumai, he's in way over his head, and you'll be able to use it as leverage. Okay. I'm glad to see you're embracing our methods. It would be a waste to lose a contact at the East Empire Company before we had the entire... Just keep on Gullumai's tail, and he's bound to step into something you can't scrape off his boot. Okay. Solituteen mennään. On ollut Solituudissa niin monta kiventoa jo kyllä tämän. Tässä nyt. No niin, Terve. So, what do we have here? Let me guess. No onanpa. By your scent, I'd say you were from the guild. But that can't be true, because I told Mercer I wouldn't deal with them anymore. I don't deal in land or property. Now, if you're looking for goods, you've come to the right person. Oh, wait. Did you say Golden Glow Estate? No sun silmät on kyllä ne tulee kyllä mun uniin. Very little about that bee farm, was it? Mikä ihme silmät nuo on? Maybe I did, maybe I didn't. I can't be expected to remember every deal I handle. All right. Had I known this deal would bring me this much... I was approached by a woman who wanted me to act as the broker for something big.
Vai She niin. flashed a bag of gold in my face and said all I had to do was pay Arengoth for the estate. I brought in the coin and walked away with her copy of the deed. Not at all. I tend not Kerranpas to ask lisää too many nyt. questions when I'm on. However, I did notice she was quite angry, and it was in this business we rarely deal in names. Our identity comes from how much coin we carry. Okay. Look, that's all I know. I never promised you I'd have all the answers. No sun silmät edelleenkin häivittää mua. Miksi ne on tommoset? Done. I'll be on my way. Okay. Meni tää puskapaskalle vaan, ei se mitään huomaa. Kuljetaan täysin huomaamattomasti hänen perässään, ei meitä kukaan huomaa. Ja se on hyvä, kun tää sattumalta sattui tapahtumaan yöllä, niin helposti pystyy seuraamaan ilman, että huomaa tuo äijä mua. Ei se mua huomaa, mut mulla huomaa tuo köyryn omistaja ja mulla on sniikki kohta 100:ssa. Aika iso laiva siinä kyllä on. Aurinko on juuri nousemassa, että... Ja meni se sinne sisään. Oho.
Miten ehkä noihin lockpikkaukseenkin laittaa vähäsen noita leveleitä sitten kun saa jonkun sataselle. Mitä vuohi täällä tekee? Se vaan juoksentelee täällä. Mä en tiedä miksi mä oon tässä niin hiljaa, kun mä vaan ajattelin, että jos mä puhun, niin sitten tuo kuulee mut. Se koittaa huijata ja esittää, että menee tuolta, mutta ei se mene. Jep, sieltä se tulee takaisin. Ja nyt se vuohi on tuolla vedessä sitten, että on kyllä ihme pässi, joka tännekin olisi päästetty. Täällä on jonkun viinapiilo. Viina- ja huumepiilo.
Kuka vitun Sly Cooperin, kun mie on se mestarin porans. Sneakki Orantserin, se olen minä. Se putos tonne. Mä ajattelin, että mihin kummaan sen ruumis hävisi. No niin, nyt alapas puhumaan. There's no need to do anything rash. This isn't as bad as it seems. I was gonna tell Mercer about everything, honestly. Please, he'll have me killed. Älä huoli, Mercer ei tarvitse tietää. Reasonable. Perhaps I misjudged you. The name of the person you want is Carlia. Mercer never told you about her? Carlia is the thief responsible for murdering the previous guildmaster, Gallus. Now she's after Mercer. Ja sinä autat häntä. No. Look, I didn't even know it was her until after she contacted me. Please, you have to believe me. Joo, ei hätää. I don't know. When I asked... Here, take the Golden Glow estate deed as proof. And when you speak to Mercer, tell him I'm worth more to him alive. Joo, ei hätää. Katsotaan, jos täällä olisi mitään vörnttiä vorastaa. Jos täältä löytyisikin jotain. Tossa kohtaa jossain se on. Ei, se oli väärään suuntaan käännöin. Niin lähellä.
Okei, no niin, onnistuihan se. You needed to know more. Ei tämän sen enempää tietoa. Helpostihan siitä päästi. Pitäis ehkä jossain vaiheessa myöskin käy vielä vähän syömässä tänään. Tässä iltapäivästä, että ne iltapalaa, että ottaa vähän kinkkukiusausta. Hän siinä näköjään uittaa jalkojansa. Did Gulamai give up any information on our buyer? Joo. No, it can't be. I haven't heard that name in decades. This is grave news indeed. She's someone I hope to never cross paths with again. Carlia destroyed everything this guild stood for. She murdered my predecessor in cold blood and betrayed the guild. After we discovered what she'd done, we spent months trying to track her down, but she just vanished. Carlia and I were like partners. I went with her on every heist. We watched each other's backs. I know her techniques, her skills. If she kills me, there'll be no one left that could possibly catch her. If only we knew where she was. There's only one place that could be. The place where she murdered Gallus. A ruin called Snowvale Sanctum. No mä kyllä tiedän toinen, että se olit sinä, joka sen murhasi. Yes, here's your payment for solitude. Prepare yourself and meet me at the ruins as soon as you can. We can't let her slip through our fingers. Pienelle uinnille, joka on ehkä aika kylmä, mutta mitäpä sitten. Siellä karhu jotain uhittelee. Stormcloak, no. Anteeksi vaan minä tottelen, että kenellä oli Tuliuksen käsky, että teidät pitää, jos teidät tähän, niin teillä pitää vetää niirin pois. Move along. Carrying on. Carrying on. Kumpa mulla olisi se modi, että nuo vois polttaa maan tasalle?
Miksiköhän ihmeessä tolla oli kolikoita ja helttipoti oli? Terve. You're finally here. I've scouted the ruins and I'm certain Carlia is still inside. Näikköhän et. No, I found her horse. Don't worry, I've taken care of it. She won't be using it to escape. Let's get moving. I want to catch her inside while she's distracted. Take the lead. Mm-hmm. Just make certain you keep your eyes open. The last thing I need is you blundering into a trap and warning her that we're here. Okay. Don't hesitate. Kill her. Haluatko avata tämän? Nordic burial mounds are sometimes impenetrable. Vai niin? Hänellä on skeleton avain. I don't know what the fuss is about these locks. All it takes is a bit of know-how, not a lot of skill. Niin, ja yksi täysin hajoamaton avain. Stench in here. This place smells of death. No se on hauta, ei miltä muultakaan se haisis. Pull the chain over there and watch out for the spikes. Looks like Carlia reset all of the Ihan hyvä yritys oli. Olipa sokea. There's two more of them ahead. Oho, hän teleporttasi. Oho, väärän suunta. Aina jostain sitä menee tonne oikealle päin, kun koittaa avata lukkoa. Aikamoiset skillsetit kyllä on meikäläisellä, kun nää ei huomaa yhtään.
Ja että Mövensen Frame siellä nyt sitten aloitti tommosen. Mövensen Frame saa hoitaa tuon, minä sniikkaan. No, Mövensen Frame ei selvästikään pöränjää, mutta eispä se minua haittaa. Minä hiivin niistä vaan ohi. Ois ehkä kannattanut seurata mua. Aha, hei, sä selvisitkin. Ei sillä vaan, ettei sillä, että tämä olisi millään tavalla niinku väärin tai mitään silleen muuta, kun Mövensen Frame ansaitsee tuon. Tässä on nyt vähän pakko tämä tehdä näin, että... Lohikämme pappi on pakko saada hengiltä. Vähän kepuli konstein, mutta eipä se haittaa minua. Otetaan tosta tuo alkemia. Katsotaan mitä täältä tulee. Mövensen Frame, mitenkäs sä tänne pääsit, että saatko viimeinkin hoidettua ne kaikki muut tuolla? No niin, päästi ihan huomaamatta tänne asti. It's one of the infamous Nordic puzzle doors. How quaint. Without the matching claw, they're normally impossible to open. Since I'm certain Carlisle already did away with it, we're on our own. Fortunately, these doors have a weakness if you know how to exploit it. Quite simple, really. Niin sanot sinä. Sinulla on vittu yleisavain. Yleisavain, mitä käydät kaikkien lukkojen avaamiseen, ja sinä sanot, että sinä oot mukaan jotain spesiaalia. Ai, minua ammuttiin! Ai!
Olipa pitkä black screeni. Do you honestly think your arrow will reach me before my blade finds your heart? Give me a reason to try. You're a clever girl, Carlia. Buying Golden Glow Estate and funding Haunting Brew Meadery was inspired. To ensure an enemy's defeat, you must first undermine his allies. It was the first lesson Gallus taught us. You always were a quick study. Not quick enough, otherwise Gallus would still be alive. Gallus had his wealth and he had... Ja taas se putosi tuolta. Look the other way. Did you forget the oath we took as nightingales? Did you expect him to simply ignore your methods? Enough of this mindless banter. Come, Carlia. It's time for you and Gallus to become reunited. Ja tässä olikin se paljon sitä tuoli se, kuka hänet tappoi. I'm no fool, Mercer. Crossing blades with you would be a death sentence. But I can promise the next time we meet, it will be your undoing. How interesting. It appears Gallus's history has repeated itself. Carlia has provided me the means to be rid of you, and this ancient tomb becomes your final resting place. Ootas, kun mä pääsen tästä ylös, mä vedän sua kuule turampaa. The fact that this was all possible because of you. Farewell. I'll be certain to give Brynjolf your regards. Jaha, enää sellaista. No tulipas yö nopeasti. Easy. Easy. Don't get up so quickly. How are you feeling? No. Joo, sä I ammuit saved mua. your life. My arrow was tipped with a unique paralytic poison. It slowed your heart and kept you from bleeding out. Had I intended to kill you, we wouldn't be having this conversation. Joo, no eipä mitään. Miksi My pelastit original minut? intention was to use that arrow on Mercer, but I never had a clear shot. I made a Olisit split-second vaan decision to odottanut. get you out of the way, and it prevented your death. More than you'll ever realize. Sitten on sulla velkainen. It took me a year to perfect. I only had enough for a single shot. All I had hoped was to capture Mercer alive. Mercer must be brought before the guild to answer for what he's done. He needs to pay for Gallus's murder. Oran vasin. My purpose in using Snowvale Sanctum to before both of you arrived, I recovered a journal from Gallus's remains. I suspect the information... I wish I knew. The journal is written in some sort of language I've never seen before. Vai niin? Enther. It's the only outsider Gallus. There were 3 of us. Myself, Gallus, and Mercer. We were an anonymous splinter of the Thieves Guild. Perhaps I'll tell you more about... Here, take these as well. They may prove useful for your journey. Okei. Ensin mun kyllä on pakko käytellä taas vähän tyytävässä inventoria. Sitä mun pitää tehdä kyllä niin useasti. Ehkä vähän näitä jotain potioneita voisi jättää tänne.
Ehkä voisin nää kaikki mun ingredientit jättää tänne vaan. Eikä ne tulisuolat voi vielä ottaa mukaan ainakin siksi aikaa, kunnes saadaan se missioni tehtyä, että... Mutta nyt ainakin on paljon enemmän tilaa inventorissa. I'm sorry, could you describe the smell? Like some Mikä täällä haisee? was turned inside out and then exploded. What did you do? It was a minor miscalculation. I've already corrected it for future. Yes. Carlia, do you have Gallus's journal? Kyllä on. Problem. Let me see it. Ah, this is just like Gallus. A dear friend, but always too clever for his own good. He's written all of the text in the Falmer language. Falmerin, jaha. No. However, I know someone who might. The court wizard of Markarth. Word of warning. Caselmo is a fierce guardian of his research. No ok, eli sinne Morankoranttiin sitten. Vaikka ei kyllä pidä oikein Morankorantista. Gods. Are you alright? Did you see what happened? I'm so... Oh, I think you dropped this. Some kind of note. Looks important. My note. Oh, that's yours. Ei oo minun kyllä. You don't know anything about this house? No. No niin, käydäs kysymässä, jos pääsis vähän tutustumaan siihen. What are you hiding? Täällähän se on. What are you doing here? The excavation site is closed. I don't need any more. I told you I'm not hiring any more. You idiot! Do you even know who I am? I'm sorry, Joo, vähän kyllä meni nyt yli. I'm in the middle of some very stressful work, and I shouldn't have yelled. How can I help you? Then you were well informed. I am at this very moment on the cusp of completing my magnum opus on the subject. Okay. I'm calling it Calselmo's Guide to the Falmer Tongue. It will revolutionize the way we understand those ancient beings. Okay. Preposterous. That research represents years of personal toil in some of the most dangerous Dwemer ruins in Skyrim. Vai niin. You must be mad to think I'd allow anyone to see it before it's completed. Joo, mutta minä olen sinun ihailisen, niin seksi haluaisin nähdä sen. What kind of a mentor would I be if I denied a potential student a glimpse of his master's ingenuity? Here, this key will provide access. However, I must insist that my laboratory remains strictly off limits. No ei mitään sitten. Se oli helppo, ei tarvinnut mennä tappaa sitä jättimäistä hämähäkkiä. Halt! The Dwemer Museum isn't open to anyone without the court wizard's permission. No minulla on se. Calsum, if you want in, Calsuma has to give his say-so. He's usually in front of Nishu Ansel. He's down the tunnel.
No niin, eipä ollut ton hankalampaa. There must be a dozen men up there. Yeah. Calselmo called in his entire expedition. Said he needed every man. Katos, täällähän on Vasaran. Stendalen Sämmerän, sen mä otan. You heard me, Captain. Our work must not be disturbed. Kill any intruders on sight. Call for backup if you're needed. Just let no one through. As you say, sir. Jaa, niillä on lupa tappaa kaikki, okei sitten. Tommonen. Mitäs tää tekee? Ahaa. Tommonen räjähys sieltä tulloo. Täällä on keittiö. Oho! Sepä oli helppo. What do you think this is? Another trap, most likely. So dangerous. 3 of the guards died when the lower hall flooded with steam. Huh. Siinä päästiin läpi. Täällä ei tainnut olla mitään. Kolikoita. Oho. Mä ajattelin, että tuo oli joku kivi, jonka päällä tuo oli kivi. En huomannut, että se oli porttia. Aika antaa heille pikkainen pelästys. Hyvä, ei se mulle puhunut. Tuommoinenkin saatiin pöllittyä. Ja tosta tehdään pakoon hyppy.
Soran koulia, löytyykö täältä mitään muuta? Accidents like this don't just happen. Someone is trying to sabotage my uncle's research. All right. If there is a thief, he won't leave this tower alive. But shouldn't we inform Master Calcelmo? I'll deal with my uncle. Just go. Scour this place from top to bottom. Kun olisivat vaan katsoneet ylös, niin olisivat nähneet, mutta ei. No niin, se saatiin. My job is to serve the Jarl, not waste time talking to travelers. No olipas mulkvisti. Aster had to move away because of the Empire, but we get to stay. Okei, sitten. Terve, Karlaja. Siinä on. I suppose it would be inappropriate of me to ask how you obtained this, so I simply won't. Rubbing, eh? I expected notes. No eipä ollut. I understand. Now, let me take a good look at this. Over here, please. Stendorin vasara. Tosta voisi ehkä ihan hyvä tulla, enpä tiedä. This is intriguing, but highly disturbing. It appears that Gallus had suspicions about Mercer Frey's allegiance to the Guild for months. Gallus had begun to uncover what he calls an unduly lavish lifestyle replete with spending vast amounts of gold on personal pleasures. Jaa, että kulta nousi päähän. Yes, Gallus seems certain that Mercer had been removing funds from the Guild's treasury without anyone's knowledge. Anything else, Anthea? Anything about the Nightingales? Yes, here it is. The last few pages seem to describe the failure of the Nightingales, although it doesn't go into great detail. Gallus also repeatedly mentions his strong belief that Mercer desecrated something known as the Twilight Sepulchre. Shadows preserve us. So it's true. I'm not familiar with the Twilight Sepulchre. What is it? What's Mercer Frey done? Se on jotain aika pahaa. I can't say. All that matters is we deliver your translation to the Guild immediately. Farewell, Anthem. Words can't express. It's all right, Carlia. You don't have to say a word. Listen, all I want is the truth to be revealed to the Guild. They respected Carlia, and she deserves better. Do whatever you can, and I'd consider it a personal favor. Okei, kiitoksia oikein If you manage paljon. to gain entry to the college, and you find trying to rid yourself of stolen goods becoming a burden, come visit me. I've been known to handle items of questionable interest from time to time, and I'll see what I can do. Okay. If you have further You must hasten to Riften before Mercer can do any more damage to the Guild. You've come this far, so I see no harm in concealing it any longer. Okei, no The kerropa. Twilight Sepulchre is the temple to Nocturnal. It's what the Nightingales are sworn to protect with their lives. Everything that represents Nocturnal's influence is contained within the walls of the Sepulchre. Now it seems Mercer's broken his oath with Nocturnal and defiled the very thing he swore to protect.
I felt the same Kuulostaa way aika when Max first oudolta. revealed these things to me. I think given time you'll understand what I mean. As a nightingale, I've been sworn to secrecy regarding the sepulchre. I know the guild doesn't do much to foster faith, but I'm going to have to ask that you continue. I'll make for Riften. In the meantime, if the guild isn't willing to listen to reason, you might have to. Ja nyt häivytään. Aster had to move away because of the Empire. But we get to Ja nyt käydään äkkiä kotona vähän sen. Here to teach you a lesson. Huh? Time to end this little game. Tää on näitä, joka on tullut hetkeen. Otappa siitä! Pyydänkö? Jaaha. Ainoa juttu mitä noilta kyllä varmasti oli se todisteet siitä, että missä siinä poika oli tuon yhden perheen. No niin, ja nyt sitten mennään paljastamaan kaikille se petos, mitä on tapahtunut. Sen jälkeen voisi ehkä lopettaa tältä päivää. Mä tiedän, että tää ei ole mikään kauhean pitkä ollut, mutta ei vaan jaksa, kun ei jaksa. If your allegiance lies with the Empire, we haven't much to discuss. Vai niin? Terve. Greetings, honored friend. Could I interest you? I do. Sadly, I'm one of the few traditional Saxleal jewelers that remains in Tamriel. It's becoming a lost art. No se on kyllä ikävää. Gathering materials has become hazardous. The roads to the mines and to the other cities are thick with Would you be interested in gathering some material? Thank you. I'm seeking a small list of items to complete my next creation. 2 flawless sapphires. Good. These will make wonderful settings for my rings. Okay. Good journey, marsh friend. Oho! Mitäs sulle on käynyt, kun noin oot siihen lentänyt? Huono päivä ilmeisesti ollut. Mutta hieno näkymä kyllä oli, että... Terve. Glad you're here. I think some of these people are beginning to suspect who I am. Are you ready to face the guild? Aina valmiina. Keep your eyes open. I'm not sure what to expect when we enter the system. No niin, liiku. Heti alkoi liikkua taas.
Ja Möränsäven taloon vielä murtaudutaan, sen minä aion tehdä. You better have a damn good reason to be here with that murderer. Please, lower your weapons so we can speak. I have proof that you've all been misled. No tricks, Carlia, or I'll cut you down where you stand. Now, what's this so-called proof you speak of? I have Dallas's journal. I think you'll find its contents disturbing. Let me see. No, it can't be. This can't be true. I've known Mercer too long. It's true, Brynjolf. Every word. Mercer's been stealing from the guild for years, right under your noses. There's only one way to find out if what the lass says is true. Delvin, I'll need you to open the vault. Wait just a blessed moment, Brim. What's in that book? What did it say? Odotas kun Mercer's kuulet. been stealing from our vault for years. Gallus was looking into it before he was murdered. How can Mercer open up a vault that needs 2 keys? It's impossible. Could he pick his way in? That door has the best puzzle locks money can buy. There's no way it can be picked open. No hän kuitenkin teki sen. What's she on about? Use your key on the vault, Delvin. We'll open it up and find out the truth. Nälkäkin alkaa jo olemaan. I've used my key, but the vault's still locked up tighter than a drum. Now use yours. It's gone. Everything's gone. Get in here, all of you. Oho, no juu, kaikki on todellakin poissa. Paitsi povent aseet. The gold, the jewels, it's all gone. Olisipä nähnyt mitä se näytti silloin kun täällä oli täynnä. Put it away, right now. We can't afford to lose our heads. We need to calm down and focus. Do what he says, Vex. This ain't helping right there. Fine. We do it your way. For now. Delvin, Vex, watch the flagon. If you see Mercer, come tell me right away. Brynjolf halusit puhua. Before I help you track Mercer down, I need to know what you learned from Carlia. I mean, everything. Okei, kerron kaiken. I feared that was the case. From that last entry in Gallus's diary, it looks like he was getting close to exposing Mercer to the guild. Kumpahan oiskin exposannut? What? Nightingales? But I always assumed they were just a tale. A way to keep the young footpads in line. Was there anything else she told you? Trying to make Mercer look bad in front of Maven, eh? Clever lass. Was there anything else? Ei ollut muuta ikävä But I kyllä. have an important task for you. Mikäs se I olis? need you to break into Mercer's home and search for anything that could tell us. A gift from the Blackbriars after they kicked the previous family out. A place called Riftweald Manor. He never stays there, just pays for the upkeep on it. Hired some lout by the name of Vold to guard the place. Be careful, lad. This is the last place in Sky. Just find a way in, get the information and leave. And you have permission to kill anyone that stands in your way. No nyt kuulostaa hyvältä. Careful at Mercer's place. I don't want to lose anyone else in that madness. I can't believe he emptied the vault. Right from under our noses. I dare Mercer to come back here. He sets one foot in the cistern and I'll cut it off. No he ovat valmiita selvästikin. That's it. That's all I've got.
Aika kätevä tapa kyllä käyttää portaita. Meni suoraan lattiasta läpi ja siitä se vedettiin. No rough stuff. Just take it and go. Don't sound like much fun, though. Onpa hyvä varanti ja kattoo vaan päin seinää. Ups. Taas meni vahingossa verran suuntaan. Piti mennä purantaat alas. Ylidesusta tuo. Ja nuo ei edes huomaa tai kuule. Jaa, no noilla on kyllä selvästi paljon puhetta keskenäänsä. Siitä päästi helposti, vaan pikkuun armu tuli. Oho, se on just nopeeta. Tämän mä otan mukaan. Hehehe. Jaa, tätä kautta se on aina sinne mennyt sitten. Jaha. You. Täällä löytyy vaikka mitä.
Ups, väärän suunta taas. Se aina jotenkin luonnostaan menee aina tonne oikealle näissä lukuissa. Ups, taisin mennä nyt väärään suuntaan vahingossa. Mä menin vahingossa väärään suuntaan, hupsis. Oi jessus. Ei oo pitkä aikaa täällä käynyt, niin unohtaa, että mihin suuntaan pitää mennä. Siinä kun on polttohautajaiset. No kävinpä toki sitten koko paikan lävitse. We've scoured the town and I've spoken to every contact we have left. No sign of Mercer. Any luck on your end? Kyllä vaan. Shore's beard. He's going after the eyes of the Falmer? That was Gallus's pet project. If he gets his hands on them, you can be certain he'll be gone for good and set up for life. Agreed. He's taken everything the guild has left. And I've spoken to Carlia and made amends for how the guilds treated her. Quickly. We have no time to lose. No juu, ei olekaan, mutta mä nyt lopetan tämän streamin tähän. Koska mä en vaan kirjaimellisesti enää jaksa tänä iltana streamata enempää, mutta katsotaan jos joku päivä taas jatkan. Mutta joo. Missäs mun hiiri taas menee tuolla? Laitetaan täältä tämä ending soon ja kiitoksia kaikille, jotka tulitte katsomaan. Me lopetetaan nyt viemäristä ja sieltä me sitten jatketaan taas joku päivä. Että joo, kiitoksia kun tulitte katsoa ja oikein on todella siitä kiitollinen, että te jaksatte tullakin näitä katsoa, vaikka mä en paljon mitään puhu. Että niin, so please be. Hei hei.